Karavan Eurooppa Tour jatkuu Alppien kainalosta reilulla ajopäivällä Puolan ja Saksan rajalle. Pysy mukana. Turvatec kodin ja matkailuajoneuvojen valvontaan ja turvaksi. Kattava valikoima löytyy osoitteesta turvatec.fi. Tiesitkö, että noin 70% autopaanoista on suositeltuja tai pakollisia nopeusrajoituksia? Näitä on erityisesti kaupunkialueilla ja liittymien läheisyydessä. Jäljellä olevat 30% sallii ajaa siis niin lujaa kuin kuski katsoo turvalliseksi tai sopivaksi olosuhteisiin nähden. Nopeusrajoitusten puute on joltakin osin vaikuttanut Saksan autokulttuuriin, jossa tehokkaat autot on arvostettuja. Tosin aikaisempaan verrattuna täälläkin on alettu enempi arvostaa taloudellisia autoja enemmän. Nyt me ajettiin Saksasta Puolan puolelle, eli ylitettiin juuri raja ja tiet ovat edelleen hyväkuntoisia. Tässä vaiheessa otetaan pieni käännös vasempaan pienemmälle tielle ja lähdetään etsimään Camperpark Lasovia. Nyt aletaan olemaan perillä Camperpark Lasovissa ja yritetään tietenkin hienoimmasta portista sisälle. Pahasti näyttää, että tämä portti on liian ahas ja valitaan toinen, joka olisi ollutkin paljon järkevämpi. Camperpark Lasov on uusi leirintäalue, joka sijaitsee siis Puolan puolella lähellä Saksan rajaa. Täällä voi nauttia muun muassa uimisesta ja ravintolaruuasta. Lähistöltä löytyy kivoja pyöräilyreittejä sekä perheviidettä on tarjolla läheisessä seikkailupuistossa. Leirintäalue sijaitsee lähellä Görlitzin kaupunkia ja A4-moottoritietä.
Patak Lasov on hotelli, joka sijaitsee Camper Park Lasovin alueella. Hotellia pitävät vanhemmat Yllä ja poika pitää camper-aluetta. Hotelli on osa historiallista palatsia, joka on restauroitu ja muutettu majoituskohteeksi. Täällä on mukavia huoneita, jotka on varustettu nykyaikaisin mukavuuksin. Ja tässä on Karavan alueen pitäjän majoitus. Osa alueen laajasta rakennuskannasta on vielä kesken ja suunnitteilla vailla käyttötarkoitusta, mutta tämä barbecue- ja hengailualue näyttää jo kovin viihtyisältä. Mikäs täällä on viihtyessä? Yöpyminen maksaa 25 € vuorokausi ja meillä vierähti pari vuorokautta täällä. Ja nyt me lähdetään perinteisesti tutustumaan ympäristöön pyöräillen. Pyöräilyreitti kulkee Puolan ja Saksan raja-alueen läheisyydessä joen rannassa. Tänä kesänä Saksan ja Puolan rajalla oli todella pitkiä jonoja tullitarkastusten vuoksi. Tämä johtui lähinnä lisääntyneistä turvallisuus- ja tullitarkastuksista tullessa Puolasta Saksaan. Jotkut matkailijat joutuivat odottamaan useita tunteja rajan ylittämistä. Tilanne aiheutti haasteita erityisesti niille, jotka olivat muun muassa työmatkoilla.
Pyöräretki kulki Neissejoen vartta Görlitzin kaupunkiin. Görlitz jaettiin toisen maailmansodan jälkeen kahtia, ja kaupungin itäosa liitettiin Puolaan ja nimettiin Korselekiksi. Tämä jako vaikutti merkittävästi kaupungin kehitykseen ja kulttuurien identiteettiin. Kun toisen maailmansodan jälkeen itäpuolen siirtyi Puolalle, saksalaiset asukkaat karkoitettiin puolalaisten ja kreikkalaisten uudisasukkaiden tieltä. Korzelek kärsi sodan jälkeistä tuhoista ja sen jälleen rakentaminen kesti useita vuosikymmeniä. Nykyään kaupunki on kuitenkin kukoistava ja moderneja palveluita tarjoava. Nyt me siirrytään rajan yli Puolasta Saksaan. Saksan puolella poliisit valvoivat tiukasti tulijoita tarkastellen heidän alkuperää. Meilläkin oli passit mukana, mutta niitä ei näemmä tarvinnut. Näillä Görlitzin aukioilla vietetään perinteisiä joulumarkkinoita, jotka on yksi Saksan vanhimmista ja suosituimmista. Ne vetävät vuosittain tuhansia vierailijoita, jotka tulevat nauttimaan perinteisestä jouluilmapiiristä ja ostamaan paikallisia tuotteita. Nyt palataan takaisin Puolan puolelle poliisipartion ohi. Käydään vähän syömässä Rajajoen varrella. Tässä on malliksi vähän uudempaa Korselekin kaupungin osaa ja samaten ruuhkaa autoista, jotka pyrkivät Saksan puolelle.
Seuraavassa Karavan jaksossa pääsemme viihtyisälle camping-alueelle Puolassa. Nähdään piakkoin.